kyllä joka kerta näin hienoja maisemia kun hommia tehdään. Siellä on järvet näkyy. Tässä on vaan tämmönen iso kivi tossa on rumentamassa edessä. Niin täytyy sen nykäistä siitä pois, niin saadaan paremmat näköalat. Vähän turha iso tälle kaivurille. Kätti 308. Tyrkätäis toi kivi tosta tänne alas. Niin pois tieltä. Mene sinne. Ei halunnut. Laitais vähän lisää vauhtia. Sinne niin. Vielä kivissä. No niin, siellä on. Saadaan vähän tilaa. Heitetään tämä kivi tästä tuonne kaverin joukkoon. Pois tieltä. Sinne, niin mene sinne kaverin luokse. Siellä on. Saadaan mullat talteen täältä.